Toyota Yaris on yksi Suomen suosituimmista autoista kuukaudesta toiseen, ja tämä Yaris Cross on nyt sitten sen hieman pullistettu isoveli. Tämähän on suorastaan muotia autoalalla nykyään, että laitetaan vähän maastolevikettä ja nostetaan maavaraa, hieman istumakorkeutta lisää, ja kappas vain, ihan uusi crossover on näin syntynyt. Tavaratila vain reilut 300 litraa. Joten ei mikään tilaihme ole kyseessä. Että takapenkkiä kaatamalla tosin saa sitten totta kai tarvittaessa kapsakelle vähän lisää tilaa. Tämä cross-versio on 24 senttiä normijarista pidempi, mutta koska akseliväli on ihan ennallaan, niin eivät nämä sisätilat nyt niin kovin kummoset ole. Kaksi mahtuu kyllä, mutta kolme päällä, niin sitten voi tehdä jo vähän tiukkaa. Ohjaamo, niin tämä on ihan jees, että ohjaus pyöräntää pituussäätö jää vähän vajaaksi, mutta sanotaan nyt näin, että pieni varauksin niin ajoasennon saa ihan hyväksi. Mittaristo ja lämmityslaitteen säätimet, niin nämä on koko lailla erilaiset kuin normi Yariksessa, mutta kiva, että on tällaiset kunnon vanhan liiton amiskuukkelit tässä säilytetty. Niitä on mukava väännellä ja tietovihreän näyttö on aika hyvä tällainen uusi versio, niin ei valittamista. Tämä Yaris Cross, mikä nyt on alla, niin tämähän on siis nelivetonen. Ja se neliveto on toteutettu, niin sanotaan nyt ehkä vähän hepposen kuulosella tavalla ainakin. Että tuonne taka-akselin päälle on asennettu toinen pieni sähkömoottori, jossa on peräti sitten 5 hevosvoimaa lähtee irti tehoja, että se ei paljolta kuulosta, mutta toisaalta sitten taas niin talvikelillä se on just sen verran, että auttaa liikkeelle lähdössä ja kesällähän sitä ei tietenkään edes huomaa. Siihen se neliveton rakenne tietysti tässä autossa vaikuttaa, että kun alkuun katsottiin noita tavaratiloja, niin tässä nelivetossa on melkein 100 litraa vähemmän konttia kuin etuvetoversiossa, johtuen juuri siitä, että se on sinne taakse sitten se sähkömoottori ja pieni akku sitten laitettu. Ajettavuudeltaan tämä Yaris Cross, niin tämä ei ehkä nyt ole ihan sillä tavalla niin kuin tosi hyvä niin kuin pikkuveljensä Yaris, mutta sanotaan, että tämä on kuitenkin ihan hyvä. Ja mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Et vähän semmoinen niin kuin kaiken kaikkiaan jotenkin kiikkerämmän oloinen, ei niin kuin hirveän häiritsevällä tavalla, mutta ihan huippuhyväksi, niin ei tätä kyllä pääse millään kehumaan. Ihan varmasti tällä pärjää ja omat arkiansa itse kukin ajaa, mutta ehkä Toyotaltani on parempiakin tässä viime vuosien aikana nähty. Mutta se, mikä tietysti Toyotan kaikkein suurin myyntivaltti on, niin se on tässäkin kohdilla, eli alhainen kulutus. Tällä aika isolla autolla kuitenkin jo, niin pääsee ihan kevyesti sellaisia 5 litran tai jopa alle 5 litran lukemia. Oltiin sitten maantiellä tai kaupungissa. 1,5 litranen kone ja 116 hummaa, niin ei se toden totta kyllä, ei hurmaa millään muulla kuin juuri tällä kulutuksella, mutta nykypäivänä niin se on aika hyvä valita kriteeri, jos uutta autoa on hankkimassa. Hinta taitaa olla tämän Yaris Crossin, ainakin tämän nelivetoversion, jos siitä puhutaan, niin kaikkein suurin heikkous. Että varusteineen mennään jo lähemmäs 40, se on kyllä aika kova raha. Mutta etuvetoiseen malliin pääsee kiinni jo reilusti alle 30 000 euroa, ja sehän kuulostaa sitten jo merkittävästi paremmalta.